Keli on mitä mainioin. On noin puoli päivää ulkona, on ehkä 2 astetta lämmintä, eli vähän on vilponen keli käydä ajelemassa. Kawasaki KX 250, 2 tahti, crossipyörä, tehoja on. Tehtaalta lähtiessä ainakin netin mukaan tässä olisi ollut 50 hevosvoimaa, mutta no, jos se olisi edes lähellekään sinne, niin se olisi aika hyvä. En ole tosiaan Kawasakilla juuri enää ajellut tässä viime aikoina. Syy on ollut se, että on ollut vähän kylmää ja sateista, niin on ajatellut, että turhasta on lähteä itseensä kiusaamaan. Mutta olen sen nyt kerran käynyt tuossa ajamassa ihan hetki sitten, niin kuin näkyy, siellä on aika paljon kuraa. En ole kerännyt pyörää vielä pesasemaan. Mutta tämä Kawasaki on vähän semmoinen niin kuin joka paikka höylä, että tällä voi ajaa kyllä melkein kuin kelissä ja melkein missä vaan maastossa. Eli on tullut ajettua vähän semmoisella crossimontulla, sitten on tullut ajettua niin kuin motocross-radalla ja sitten on niin kuin vielä pelloilla ja hiekkateilla tullut rällättyä. On ollut ihan soiva peli. Tästähän leikkasi kone kiinni silloin melkein vuosi sitten, eli se oli aika paha paikka, voin sen sanoa, ja kyllähän sinne rahaa upposi koneeseen, menikö sinne 3-4 vai 500 euroa, mutta nyt on kone ainakin tikissä ja puristuksia löytyy, mutta pitäisi vaan kerkeä ajaamaan jossain välissä, eli ihan kauheasti ei ole tullut ajettua, mutta nyt kun tietää, missä kunnossa tämä crossi on, niin turha tätä nyt on myydäkään. Mutta täytyisi vaan vetää joku päivä ajokamat päälle ja lähteä ajeleen, että toki 2 astetta on aika vilponen, mutta eihän se nyt haittaa sitten toisaalta, kun rossilla ajelee. Mutta jäähytin nesteet mä sinne vaihoin tosi jonkin aikaa sitten, ja oho, kylläpä siellä on puristuksia, toivottavasti se ei ole leiponut. Jäähytin nesteet sinne piti vaihtaa, ja sitten toi takajarru piti ilmata, eli olin lähdössä ajamaan silloin viimeksi, mutta silloin totesin, että takajarru ei oikein pidä, niin nyt se varmaan pitää, vai eikö pidä? Häh? Vuotaako tää itse asiassa takajarru jostain, koska silloin kun mä viimeksi Kawasakilla ajoin, kattokaa, mulla on niinku jarru pohjassa, ja ehkä se toimii, en mä tiedä. Mutta siis silloin kun mä viimeksi olin Kawasakin lähdössä ajamaan, niin tää oli aika lailla samanlainen, ja silloin mä ajattelin, että niinku, onko siellä ilmaa, mä ilmasin sen, ja sit se toimii, mutta nyt se on taas tämmönen. Pitääkö sitä melkein joku päivä kuvata vähän asennusvideo Kawasakista, kun aletaan tutkia jarrujärjestelmän vuotoa, koska pakko sen on jostain joko vähän vuotaa tai sitten haukata ilmaa välistä, kun ei se nyt muuten tollain menisi. Mutta etujarru on toiminut kyllä tunnollisesti, pitäisi sinnekin varmaan nesteet vaihtaa, mutta se on ihan kondeksissa. Kawasakilla siis on vielä olemassa, joku meinaa kysy multa, että onko mä myynyt sen vai mitä, niin en ole myynyt, mutta tarkoitus olisi nyt heittää joku päivä ajokamat päälle ja käydä vähän sillä taas vaihteeksi pärtsäilemässä, niin saa sitä vähän ulkoilutettua, mutta ei siinä, kova mylly. Tällaista lyhyttä hölöttelyä, niin mä lyön kameran nyt kiinni.